Miksi raudan puute vaivaa erityisesti naisia? Naisilla tietysti kuukautisten tuoma raudan menetys joka kuukausi, jos on säännölliset kuukautiset, niin vaikuttaa siihen, että meillä voi olla vaikea saada riittävää määrää ravinnosta sitä rautaa, jotta me kompensoidaan sitä raudan menetystä. Erityisesti esivaihdevuosi iässä, kun meillä saattaa kuukautiskierto vaihdella, saattaa tulla jotkut kuukautiset olla runsaampia kuin toiset, niin naisina me ollaan erityisen alttiita sille, että meille tulee tätä raudan puutetta. No minkälaisia oireita raudan puute voi aiheuttaa? Rautaahan tarvitaan meillä kaikkialla kehossa, eli se on erittäin tärkeä energia-aineenvaihduntaa kaikissa kehon soluissa kutakuinkin, ja sen ansiosta niin raudan puutteeseen liittyvät oireet voivat olla tosi moninaiset. Tyypillisiä on esimerkiksi väsymyksen kokemus, voi olla kognitiiviset oireet, muistiongelmat, aivosumu voi olla tyypillinen, mitä nainen kokee. Ja sitten on erilaisia tämmöisiä, kuten ohentuvat hiukset tai kynsioireet, voi olla erilaisia oireita liikuntaan liittyen, eli palautuminen voi olla hidastunutta, ja voi olla kokemus, että hengästyy helpommin kuin normaalisti. Myös unenlaatu saattaa heiketä. Ja erityisesti naiset on alttiita kehittämään niin sanottua levottomat jalat oireyhtymää, joka on suoraan yhteydessä tähän rauta-aineenvaihduntaan. Eli rautaa me tarvitaan siihen, että meidän dopaminerginen järjestelmä toimii oikein, ja jos taas on raudan puutetta, niin se voi vaikuttaa negatiivisesti sitten tähän levottomat jalat oireyhtymän kehittymiseen. No raudan puutteesta kun puhutaan, niin ei voida olla puhumatta hemoglobiinista ja ferritiinistä. Niin mitä nämä arvot on ja miksi näitä olisi hyvä ymmärtää? Eli hemoglobiini kertoo siitä, että kuinka paljon meidän punasolut pystyy sitomaan itseensä happea, kun taas sit ferritiini on meidän kudoksissa oleva tämmöinen happea sitova aine. Ja jos sulla on hemoglobiini laskenut alle sen meidän viitearvon, me puhutaan, että on anemia päässyt kehittymään. Ja silloin usein on jo vähän huonompi tilanne kehossa, koska silloin se kehon kyky käyttää happea niin heikentyy myös. Silloin, jos on raudan puutetta, eli ferritiini on päässyt laskemaan, niin se voi tapahtua ilman, että hemoglobiini on vielä ehtinyt laskemaan. Ja silloin me puhutaan usein raudan puutteesta ilman anemiaa. Ja tällä voi olla ihan merkittävätkin oireet. Ja tämä on usein se ongelma, mikä saattaa olla, että saatetaan katsoa pelkästään hemoglobiiniarvoja ja unohtaa katsoa ne ferritiiniarvot sieltä, jotka oikeasti vaikuttaa myös jo siihen meidän jaksamiseen. No mitä jos nämä molemmat arvot on sitten matalalla? Minkälainen tilanne silloin on? No se on aika tyypillinen tilanne jo sen takia, koska suurin syy naisen esimerkiksi anemiaan on raudan puute. Eli se raudan vähyys ravinnosta tai yhdistettynä ravinnosta saadun raudan vähyyteen ja kuukautisten runsauteen, niin voi johtaa sitten siihen, että pikkuhiljaa se hemoglobiini lähtee siellä myös laskemaan. Ja toki silloin se ensimmäinen asia olisi lähteä korjaamaan näitä rautatasoja kehossa. No miten tätä raudan puutetta voi sitten hoitaa? No keinoja on monia. Tyypillisin tietysti on se, että suun kautta rauta lisää. Eli silloin puhutaan ihan rautalääkityksestä, jos me hoidetaan sillä tämmöistä kehittynyttä raudan puutetta tai anemiaa. Tyypillisesti otetaan 100-200 milligrammaa joka toinen vuorokausi tai joka vuorokausi sitä rautaa, eli pyritään tietysti korjaamaan sitä raudan puutetta, mikä on päässyt kehittymään. Mutta joissain tilanteissa voi olla, että esimerkiksi ei pysty syömään rautalisää. Se voi olla, että yksinkertaisesti suolisto-oireet on niin hankalat sen kanssa, tai jostain syystä sit se rauta ei suolistosta imeydy, kuten on joidenkin sairauksien kohdalla, niin silloin voi olla aiheellista ihan tämmöisen rautainfuusion kautta sitten saada se rauta kehoon. No mihin asioihin olisi hyvä kiinnittää huomiota, kun menee valitsemaan sitä rautalisää itselleen? No tässä on kauheasti yksilöeroja, eli se vaikuttaa tosi paljon, että miten me itse siedetään näitä eri rautalisiä. Kannattaakin kokeilla, mikä itselleen sopii, mutta toki on olemassa joitain valmisteita, erityisesti tämmöiset kelatoidut muodot, tai nyt tämä laktoferriini voi olla semmoinen, joka sopii erityisen hyvin joillekin, joille taas muut rautalisät ei sovi. Niin mä suosittelenkin kokeilemaan tämmöisiä hyvin imeytyviä muotoja, jotka voisit vähentää vatsa- ja suolisto-oireita, ja sen myötä niin parantaa sitä rautalääkityksen siedettävyyttä. Miten sitten tämä rauta, niin kuinka pitkäjaksoisesti sitä voi syödä putkeen? Mä aina suosittelen, että jos aloittaa itse rautalisen syömistä, niin aina mittaa sen lähtötason, että mitä on ferritiini ja hemoglobiini ennen kuin aloittaa sen rautahoidon.
Eli mun mielestä kenenkään ei pitäisi aloittaa rautalääkitystä ilman, että tietää omia lähtötasojaan sekä ferritiinin että hemoglobiinin suhteen, koska on joitain tilanteita, että saattaa olla jopa liian korkeat ferritiinin tai rauta-arvot kehossa lähtökohtaisesti, jolloin ensin pitää mitata ne ja varmistua, että ei ole tämmöistä niin sanottua raudankertymissairautta. Ja sitten kun lähdetään sitä rautalääkitystä ottamaan, niin se kesto on usein kuukausia. Se voi olla mitä tahansa 3, 6, 9 kuukauden tai jopa vuoden verran. Mutta mitä tehokkaammin me saadaan nostettua, niin sen parempi. Tyypillistä on, että ainakin puoli vuotta sitten syödään sitä rautalääkitystä ja seurataan niitä ferritiinitasoja sen rautalääkityksen aikana, jotta varmistetaan se imeytyvyys ja tehokkuus. No miten rauta kannattaisi sit nauttia? Onko sillä väliä, että mihin aikaan päivästä sen vaikka ottaa? Tyypillisesti paras aika ottaa rautaa on tyhjään vatsaan, eli kaikista parhaiten se imeytyy, jos me ollaan paastoten oltu yö, koska silloin suolisto imee itseensä kaikista tehokkaiten näitä ravintoaineita. Mutta toki tyhjään vatsaan ottaminen voi joillekin provosoida entistäkin enemmän näitä vatsaoireita, jolloin mä suosittelen, että silloin varmistaa, että on sitä ainakin pari tuntia ennen kuin syö ruokia, jotka saattaa heikentää raudan imeytymistä. Erityisesti erilaiset kasvisruuat, joissa on paljon kuitua, saattaa heikentää raudan imeytymistä, maitotuotteet, magnesiumoksidi ja jotkut muut tämmöiset magnesiumia ja kalsiumia sisältävät tuotteet saattaa heikentää raudan imeytymistä. Eli erityisesti niitä varmistaisi, että olisi 2-3 tuntia erillään. Sitten taas jotkut ruoka-aineet, joissa on hyviä tämmöisiä happamia, kuten sitrushappoa sisältävät ravintoaineet, niin ne taas voi parantaa jopa raudan imeytymistä. Ja sen takia usein rautaa suositellaankin, että otetaan C-vitamiinin kanssa yhdessä. Myös tämmöiset hapatetut tuotteet, kuten kimchi tai hapankaali, voi olla semmoisia, jotka jopa parantaa sitä raudan imeytymistä. Tai jos me syödään se ihan lihan kanssa yhdessä. Entäs sitten kahvi? Kahvi ja kofeiinipitoiset teet on molemmat semmoisia esimerkkejä, jotka saattaa jopa heikentää sitten taas raudan imeytymistä, joten aamukahvin kanssa niin rautaa ei voi suositella otettavan. Ja vaikka on tämmöisiä rautavalmisteita, jotka sanotaan, että ruoka-aineet ei hidasta tai heikennä niin imeytymistä, mä silti suosittelisin, että ottaisi raudan mahdollisimman erillään siitä ruuasta, 2-3 tuntia erillään. No mikä on rautainfuusio ja minkä takia ensisijaisesti suositellaan aina, että rauta tulisi nauttia suun kautta? Eli rautainfuusio on sitä, että me laitetaan rauta käytännössä suoraan suoneen, eli ihan tämmöisen tiputuksen kautta. Ja siihen liittyy omat riskinsä, niin kuin kaikkiin tämmöisiin suonen sisäisiin valmisteisiin, varsinkin jos on kyse lääkeaineesta. Isoin riski on tietysti se, että voi kehittyä allerginen reaktio. Toki tämä riski on hyvin pieni, mutta koska tätä riskiä ei ole suun kautta otettavissa rautavalmisteissa, niin silloin tietysti preferenssi on se, että ensisijaisesti kokeillaan aina suun kautta, valmisteiden kautta nostaa rautatasoja, ja vasta jos ei ajan kanssa se onnistu, niin sitten vasta harkitaan tarkoin sitä infuusion aloittamista.